Mikä on Taitaja Plus? Taitaja Plus on erityistä tukea vaativien ja tarvitsevien nuorien ammattitaitokilpailu. Mitä aloja Taitaja Plus sisältää? Tänä vuonna täällä Turussa Taitaja Plus -kilpailulajeina ovat olleet asiakaspalvelujen myynti, kiinteistönhoito sekä puhdistuspalvelut. Miten erityistukea tarvitsevat kilpailijat on otettu huomioon? Eli kaikilla noilla erityistä tukea tarvitseville opiskelijoille on tehty henkilökohtainen opetuksen järjestämistä koskeva suunnitelma, eli HOIKS. Eli nuo tehtävät on kuitenkin laadittu yleisten ammattitaitovaatimuksien mukaan, mutta tehtävät ovat yksipäiväisiä ja hiukan suppeampia kuin nuo vastaavat yleisen puolen taitajat kilpailut, mutta täysin verrattavissa noihin kilpailuihin. Onko tuomarointitilanteissa ollut vaikea päättää voittajaa? Oikeastaan kyllä ja ei, mutta kaikki kilpailijat on ollut hyviä, kuten aina aikaisimpinakin vuosina, mutta meillä on hyviä ammattitaitoisia työelämätuomareita ja oppilaitostuomareita, niin aina on löydetty sieltä ne 3 parasta mitallisijalle päässyttä. Ja kaikki nuoret kilpailijat saatu oikeaan mukaisen järjestykseen, joten ei oikein semmoista vaikeita tilanteita ei varmaan ole tullut tässä vaiheessa. Että se on hyvä juttu. Miltä nyt tuntuu? Ihan sairaan hyvältä. Miten valmistaudut kilpailuihin? No siis ensinnäkin harjoittelua on ollut ja sitten mä oon kaupassa töissä, niin siellä on tosi hyvin valmistautunut, kun on nähnyt, miten siellä toimii asiat. Sitten ihan kävin siellä Vurtin liikkeessä katsomassa, että miten siellä homma pyörii.